sä nyt? Mitä mietit sä nyt? Hoho, Jakka. Jaa, on minulla vielä sen verran aikaa, että minun pitää töihin lähteä. Kyllä minä tämän lehen loppuun vielä lukasen tässä nyt. Aamu joutessain issessein. Issessein lukasen. Hyvänen aika, sois tuo ovikello ihan issessee tuol. Minun pitää mennä avaamaan ja tähän aikaan aamusta. No voi, hyvänen aika, onko se nyt joku vieras? Miten se nyt tähän aikaan, kun ihmiset on vielä nukkumassakin tähän aikaan? Herranen aika! Terve! Missä sie isse olet, vosu olt? No tuolla, mä olin naapurissa, niin etkö sä ihmetellyt yöllä, kun ei kuulunut? Mä olin sen Lutkan luona ja sitten aamuyöstä oli sen vosun luona. Voi hyvänen aika! Mä olin varma, että sie isse se ei tois vielä nukkumas ja mie kun ajattelin, että pitääks miun tulla herättämään sinuun töihin lähtemään. Ei oo kuule mitään kiirettä ja nyt tuota, mulla on sulle yllätys. No? Mä sain vosulta. Käypäs tohon... Tuoli isse istumaan, niin... Voi hyvänen aika, siu isseis kanssa kuule, ja senkin matkapasi. Kuule, tänne päin oikein nyt. No. Nyt se yllätyt kuule isse niin hirveästi, mikähän että... yllätys minua nyt tässä oottaat? No, painas tosta. No, mie ruppia siu painelemaan. Ei, kun tosta kohdasta noin. Isse sormella painat. Tätä se vosu soittele kaiken yötä. Voi mahoton. Kyllä. En oo nukkunut silmällistäkään. Mist tuo musiikki tulloo isessään? Kalmari. Housuista vai tulloo se mist muualta? No, sieltähän se tulee housusta. Voi sinuu, Pertti. Se on housun keksint. Joo. Kuule, Pertti, mulla on nyt sellainen tilanne, että tuota, pitää ajaa tää parta. Et siellä muualla voi mennä ajamaan. Pitääks juu hyvänen aika senkin kollo ja matkahuora pestä sit täs olkkarin puolel. Et siellä voi mennä tuohon senkin... Mitä siellä täällä sottajat? Siellä aina siellä sottaa täällä. Mie maksaa sentään vuokrat. Tää on miu kämppä. Mie etsii uutta seuraa. Et siellä ymmärrä. Ole hiljaa. Mie en ole hiljaa. Mie huua just niin paljon. Ethän sä nyt rupee huutamaan. Minun pitää lähteä töihin, et sinä tiedät, että... Lues nyt sarjakuvat et siitä, ihan tiedät, rauhassa. Minä ootan tänne minun tyttöystävää. Hän on Norjas vuono hevoseen tällä hetkellä. Se on raskas työtä. Sinne et mene soittelemaan, ne on kalliita puheluita. Ne on kaukopuheluita kuule. No enhän minä soitakaan, et sinä kuuntele mitä minä puhun. Ja minä lähden nyt töihin, minulla on aikaa tapella sinun kanssa. Sinä siivoo täällä isseis kuntoon senkin vosu. Ja minä lähden nyt ja siivoo... Sopii oikein hyvin sen kun meet, eläkä tuu ikinä takaisin. Ja vielä on mä muualtakin paljon parempaakin seuraa kuin siihen. Puota menevä. Paa nyt jotain palttoota päälle, siellä saattaa olla kylmäkin. Mie isse omat issevaatteini hoidan. Mene! Nyt on parempi, että menet. Issias. Onneksi ei ottanut avaimia mukaan. Mä saan isse olla ihan rauhassa täällä oman ekoni kanssa ja panna lärvin kuntoon. Nyt sehän veikse sen terän. Ei vien. Älä se on. On se tuo Pertti, se on kyllä niin tulisielunen, mutta itsepähän tietää, mitä tekee. Ootko yksin sä nyt?